Hei. Esityshän on 3 vanhaa sielua. 2 naista ja mies, 3 tuolia ja viulu. Tyhjällä näyttämällä. On vähän jotenkin mun mielestä olemisen eri tapoja, että miten nämä elementit sitten kohtaa toisensa. Ja myöskin niin kuin mun mielestä meidän ryhmän nimi on se syntykävelyissä, niin se on komeetta. Ja jotenkin se kuvaa ehkä sitä, kuvittelisin myös tätä esitystäkin, että komeetta menee tuolla jossain. Niin. Se menee se menee horisontin läpi ja ihmiset katsoo, että wow, mikä se oli? Niin, ja tämä voisi olla ehkä semmoinen. Niin, ja onko ne sitten meidän sielut, jotka siellä niin menee ja muut kolisee täällä niin näyttelyn pinnassa, niin kuin silleen, ja lihat helisee siinä helisee todella, tai miten se totta, niin kuin sillä lihat jännittyneenä ratisee. Mutta siis, että jos ajattelee fragmentteja, niin erilaisia fragmentteja. Lyhyitä ja vähän pidempiä ja liikettä ja musaa ja video. Katseita, kohtaamisia. Joo, ja tekstiä on ja silleen, että voisiko sanoa, että jotenkin mä ajattelisin, että tämä on semmoinen esitys, mitä niin kuin saa ihmetellä. Tämä on ihan nykytaidetta kyllä. Varsin hyvin. Joo, niin. Mitä se ikinä tarkoittaakaan, mutta tässä on kaikki mitä on maailmassa keksitty ja uutta tulee siinä, että ollaan 3. Niin, joo. Ei ole yhtään pyörää itse keksitty, mutta kaikkia on käytetty ja lainattu. Niin kuin mekin ollaan. Niin. Se on hyvin taideteos. Ja sillä lailla, että kumminkin ei tää niin kamalan vakavaa kuitenkaan ole, että sille ei tule paitsi se viimeinen fragmentti on todella. Se on kyllä ihan hurjaa. Kannattaa sillä tavalla ajatella, että ottaa penkistä kiinni. Ettei vaan mitään sitten tapahdu. Joo. Se on kyllä varmaan. Siihen päättyy esitys meidän viimeiseen fragmenttiin. Asiat on tullut kyllä silleen jotenkin myös sieltä, tiedätkö jostain, että kyllä sitä, se on hyvä kun sä sanoit, että on komeeta, että kyllä sitä jotenkin sit, jos ajattelee, miten vanhat sielut sitten oikein tarkoittaa, tai vanhat luut tai tällainen. Niin, se on voimaa, se on semmoista. Mun mielestä me ollaan semmoisia puunhalaajia. Niin ollaan. Just nimenomaan. Voi jees, toi on ihan parasta. Puunhalaaja, kyllä. Eikö olla? Joo, just näin. Mitä fragmentti tarkoittaa? Se on osa, pala. Eikö se ole? Niin. Ja nämä ei välttämättä, tai tietyllä tavalla ne on sidoksissa toisiinsa, mutta tavallaan et kuitenkaan ei. Niin. Että ne on täysin erilaisia. Niin mä jotenkin ajattelen, että ne on tavallaan kaikki erilaisia semmoisia vähän olemisen tapoja ja sillä lailla, että on erilaisia voimia, että on todella poveria ja sitten on ihan minipoveria jotenkin sillä lailla, että välillä jotenkin, että sen meidän yhteisen hengityksen jotenkin kuulee ja välillä kuulee jotain muuta. Sillä lailla, että kuunteleminen ja hengittäminen ja yhdessä oleminen on hiljaista ja
levollista ehkä. Voi olla jollakin katsojille vaikka pitkästyttävääkin, mutta sitten sit se taas se, sen, joku toinen ääripää on sitten mikä niin se energia ja rytmi, tempo. Niin. Mutta jotenkin kyllä niin fragmenttejahan meillä on ihan hirveän paljon ollut. Ja sitten niistä on valikoitunut jotka. Niin. Mehän ollaan niin nautittu siitä, että me ollaan saatu improvisoida. Ollaan leikitty ihan törkeen paljon, mikä on ihan luksusta. Ja se on upeaa, että voi niin leikkiä. Se on tämän jutun niin suola. Niin, soittossakin on sillä improvisaatio, että välillä niin vaan soittaa ihan omasta elämästä ja sitten jotain on semmoista, että se on niin sävelletty ja mietitty. Mutta niin kuin, ei oikeastaan niin aika paljasta kaikin tavoin. Me ollaan paljaana ja sitten tavallaan se viulukin on aika paljas ja kaikki mitä me tehdään niin on aika sillain mun mielestä paljasta. Ei se ole mitään niin kuin... Ja mitä se yleisö tuokaan siihen sitten, kun tavallaan niin kun me ollaan paljaina, niin miten me voidaan säilyttää se meidän paljautemme ja tavallaan mihin suuntaan se lähtee hengittämään siinä kontaktissa, niin se on mielenkiintoista nähdä myöskin. Koska nämä on kuitenkin universaaleja asioita. Nämä ei ole mitään vain niin kuin meille tapahtuvia asioita, vaan nämä on varmaan kaikki. Niin, totta kai, ja kyllähän se tietenkin vaikuttaa, kun yleisö on paikalla. Ihan eri asioita. Ja tavallaan se onkin se, että me tuodaan niin kuin elämämme toisillemme ja muille. Et me avataan meidän komeroiden ovia tässä niin kuin tietyllä tapaa. Myöskin mennään niin kuin sellaisiin maailmoihin, joista ei puhuta ihan tuossa vaan Facebookissa tai muualla. Vaan että me ollaan käsitelty asioita, jotka on varsin niin kuin isoja juttuja. Ja ei välttämättä kenenkään tarvitse tietää sitä. Mutta ehkäpä ja toivottavasti se jollakin tavalla raavuttelee sitten tyyppejä tuolla, jotka meidän kanssa on katsomossa. Jos ajattelee, että se on me kaikki, niin kuin mitä meissä on, siellä on meidän sielut ja siellä on meidän luut, niin tavallaan se kaikki taas tuli sitten, niin kuin, se ohjautui siitä, miten sä lähdit niin kuin puhumaan luista ja sieluista. Ja tavallaan sun kirjoituksista ja me jotenkin alettiin resonoimaan siitä. Ja kaikki niin kuin liittyi toisiinsa jotenkin. Vahvat elämänkokemukset tässä mielessä. Niin. Luopumiset ja pelot ja hauskat jutut ja vähän noloimmatkin jutut ja ei viitti sanoa mitkä leikit ja kaikki tämmöiset. Tämän jutun aikana mä niinku tajusin, kun mä jollekin puhuin, että miten me tehdään, että me ollaan vähän niin kuin, että me kairataan niin kuin elämää jotenkin. Mulle tuli tämmöinen, me ollaan puhuttu tästä yhdessä, mutta viikonloppuna mä selitin yhdelle tutulle. Ja mä sanoin, että musta tuntuu, että tää on niin kuin poranterä. Tai joku semmoinen, että me mennään niin kuin kohti elämän jotain ydintä. Ei rikota sitä, mutta sieltä pursua ja sitten se, että mitä minä olen, mutta sitten on tullut myös eteen se, että mitä sinä olet ja mitä sinä olet minulle. Niin mulla on ainakin tämmöinen kokemus nimenomaan tässä meidän harjoitusprosessissa tullut tosi isoksi. Että tavallaan se, mitä me annetaan toisillemme, niin se on jo valtavan hienoa ja siitä on saanut puhua teille. Niin. Se on merkittävää. Se ei sillä lailla ollut tavallaan epäselvää, että mistä on kysymys. Niin, vaikka sen selittäminen, vaikka nämä on fragmentteja, niin silti se tavallaan se ydin on juurikin toi, mitä sä sanoit siitä niin elämästä, että vaikka on kysymys meistä ja luista ja lihoista ja sieluista, niin silti kuitenkin niin jotenkin ympäröivä maailma ei katoa mihinkään. Että luonto, ihmiset. Niin ja se uteliaisuus tavallaan
toista ihmistä kohtaan. Että herkkää ja hienoa ja tavallaan myös vähän yllättävääkin. Niin. Ainakin henkilökohtaisesti kun ollaan harjoiteltu, niin on tavallaan myöskin, että se ei ole semmoista niin kuin iloisen ja onnellisen hautulasta ollut koko ajan, mikä mun mielestä on mahtavaa ja on verevää. Erilaiset luonteet kohtaan. Niin. Meillä on välillä myös ollut sitä, että Cruz, että mitä helvettiä nyt tapahtuu. Ei ehkä tämmöisillä sanoilla, vaan että mitä tapahtuu ja sitten niin kuin se alkaa se zoomaus ja sitten me jotenkin vaan löydetään sieltä. Ja sitten, että on kokemus siitä, että uskaltaa sanoa ja toiset uskaltavat myös sanoa. Et ainakin itsellä on sellainen tuntuma, että me uskallamme sanoa. Tämä on mahdollisuus. Kaikki tuttavat ja tuttavan tuttavat ja tuttavan tuttavan tuttavat ja ihan vento vielä. Tervetuloa. Just näin. Ooh.